Jes. Jatkuvana vaan. Pyri siihen, tanko ei pysähdy missään vaiheessa. Tee nyt se yksi hyvä sarja. Silleen, että syke nousee. Jes. Just. Ripeästi, mut hallitusti. Pyrit pääsee niin helpolla vaivalla kuin mahdollista. Se on se tavoite. Ja silloin sä tarvitset sitä roppaa siihen. Koko roppaa. Riitti. Huomatkaa Jennin, Sofian tapa tehdä kyykky, liike jatkuva, lähestulkoon hyppää, mutta ei kuitenkaan irtoa. Tanko ei pysähdy. Tehdään itsestämme ihmisjousi. Kiitos. Huomatkaa, pidä huolista, että polvi ei lähde kiertymään sisään. Paino koko jalkaterällä. Koita vielä tehdä silleen, että sä hipaset, että sä et ponnista sillä jalalla. Hitaammin alas. Jes, noin. Eli haet sen vittumaisimman liikeradan, mikä tuntuu eniten tässä. Hyvä, riitti, kiitos. Penkin nousu pienellä hypyllä, takajalka jää laiskaksi taakke. Hyvä, riitti. Hyvä. Jalkojen nosto hieman eri suuntiin. Pistäs vähän polvia koukkuun, se kevenee. Siitä tulee vähän räjähtävämpi liike. Sä voit antaa jaloille vähän vauhtia. Lyö ne vähän kovempaa, ettei jousi. Jes. Hyvä. Noin. Tärkeää, teet oikea tapa. Jos alaselkä ei mene notkolle, silloin kuormitus on riittävä. Hyvä. Huomaa Sofin asento. Nojaa niin taakse, että kantapäät melkein nousee ilmaan. Katse mukana. Hyvä. Siinä.